Pieni pyöri, lapset sinä pyöri, kengät sano kokko kokko ja kädet sano ta ta ta. Niin, Queenie oli, Teofania oli sulonen, iloinen, vauhdikas, eläväinen tyttö, joka jätti aika ison kolon luokkaansa aluksi. Ja myöskin tämä tapahtuma, tämä karkottaminen jätti jälkiä siihen, että miten nämä luokalle jääneet lapset suhtautuu maailmaan. Että myös nämä muun luokkalaiset, että mä jouduin kotona sitä asiaa lasten kanssa käsittelemään aika paljon, että miksi Suomi karkottaa suomalaisia lapsia ja omia koulukavereita, jotka ei mun lasten näkökulmasta poikenneet mitenkään niistä muista koulukavereista. Ja kun tätä asiaa katselee, tätä karkotusta, mistä tahansa näkökulmasta, on se kansantaloudellinen tai inhimillinen tai meidän kouluyhteisön näkökulma tai sitten erityisesti Teofanian oma näkökulma, niin onhan tämä aivan järjetöntä. Ihan niin kuin minkään näköistä loogista tai järkevää tai taloudellista perustetta siihen, että Teofanian pitää asua Gaanassa, mä en pysty löytämään. Eikä kukaan meistä tässä koko projektissa tai prosessissa mukana olleista vanhemmista, että me otettaisiin kovasti Queenie takaisin meidän kouluun vieläkin. No mun mielestä, että olisi kiva, jos lapsi saisi asua Suomessa, koska he kasvavat Suomessa ja heidän koko elämä tuleeksi Suomeen. Että he haluaa ottaa työt Suomessa ja kasvaa hyvä kunnon Suomi kansalle. Pieni pyöri.